pysty, kun sä oot paskahousu. Sä sanot mulle, että mä oon paskahousu. Sä pystyt, hei. Tehnyt mitään lähimainkaan, sä pääset... tehnyt, jos sä sanot mulle paskahousu. Ratsastetaan menneillä meriteillä. Sä oot ratsastanut yhdellä meritillä koko sun uran. Oleksi muuta Turkuun mukaan, aletaan valmentaa pikkulapsia. Sä oot tommonen, tiedät se, joka ei oo saavuttanut mitään. Äijä, sä et oo saavuttanut mitään. Sä et oo saavuttanut mitään. Se, että sä hakkasit jotain vitun tomaattikannui UFC, niin se ei merkkaa yhtään mitään, koska sä olit ihan paska. Ja sä oot vieläkin ihan paska. Hei, mene sinne Viaplaylle ja kommentoi niitä mun otteluja. Se on se sun työ. Sen jälkeen. Niin paska ottelija, että sulla ei ole mitään muita vaihtoehtoja. Paska, no suostu siihen matsiin. Tää on just outoa. Sä haukut mua paskaksi, mutta se ei suostu. Se ei suostu. Onko sulla oikeesti vittu aivovamma? Ai mulla vai sulla? Barbosa veti noin kova. Sulle ei saanut sanoa kukaan mitään. Valmentajat ei uskaltanut sanoa mitään, koska Makvanille sanoo vähän pahasti, niin se lähtee ovet paukkujen reeneistä pois. Kaikki tietää tämän, ketkä on lajiskenne sisällä. Vittu ihan kaikki, ketkä on lajis sisällä. Sä hypit vittu salilta toiseen, koska ketä ei jaksa katella sua, kun sä treenaa. Mä voin hakata sut seuraavassa Ice Skates, sen mä voin tehdä. Mä oon suostunut ottelemaan ilman liksaa. Antakaa mun liksa vittu Makvanille. Mä voin otella ilmaiseksi, ei se suostu. Sä oot tyhjä maali, sä oot se vitun alhaan roikkuva hedelmä. Mun ei tarvitse nostaa mun kättä, mä poimin sen, kun... Kai sä ymmärrät, että Salovaara tyrmää sut. Makvan on perseestä.